Tervetuloa tämän kertaan Jumppavirro-pareinan keskiviikkona. Ja monethan sanoo sitä, että tässä pitäisi olla helppoa pysyä tai johkoa sillä lailla, mutta se on helppo sanoa, koska sitä painoa, mikä vaikeuttaa ja tasapainoa. Totta kai minäkin olen esimerkiksi sellaisia nähnyt, mitkä on pysynyt. Minä en kovin helposti pysy, mutta mennään nyt sitten tähän virheen pariin ja näin. Ensin olisi tarkoitus tähän pysyä, katsotaan millain käy. Millain käy. Ei vittu! Ei tässä kyllä, vaikka yrittää, niin ei. Ei. Sitten näin. Noin. Sitten pientä hyppyä. Pikku juoksua. Ei vittu. Ei se kyllä onnistu. Se seuraa tänne. Ei. Seuraava. Joo, ei. No se onnistu. Ja se on. Sitten olisi vielä tää tasapainolauta. Katsotaan, että pysytään. Heti lähtee alta. Entä istumaan vittu? Ei. Se oli tämä jumppavirro. Toivottavasti nautit. Nähdään, että tää huurivirron parissa. Moi moi.